Se on kyllä hyvä, kun se on saattu rupaa jalakoa ottaa niin kuin kattoja. Kyllä se on. Kun mä koska se aamulla käytin, niin mä oon kattia tuolla luistin. Joo. Ootsä kahtamaan sitä äijyttä? Täh? Ootsä äijyttä? Oon, on kaikki on paljon. Joo, hyvä. Ei, kun on paha laatu. Tää on huoltan, tää on hyvä tuolta tehtävä. Joo. Kyllä tuli tietää. Kohta on tehtävä toinen puolta, että nyt on varaa. No mä ajan sen. Mä saan nyt on sieltä, sieltä mulla viisi. Mun täytyy taas rakentaa nyt ne varat. Joo. Niin, tää on huolettava ja kantava hyvä. On, on rastuttava ilma. On. Jäljellä ei ole mitään tupa. Tai niin? Joo. On tää vähän liittymän, niin on se, mihin mä ammattelen. Tohkelen, niin se on tää näin. Joo. Ja mun eilukin tiedä, että on iso. Harjuus ja pikkupeliä. Joo. Se on hyvin tää mennä. Joo. Ja niin, parasta kutsuttuja. Nostamista. Hyvä. Nostamista kuuluu. Joo. Sopii, onko mä väärin? Mitä? Tuo on määrä. Ei niin. Ottaan se pasana liikari. Liikari? Niin. Ei. Joo, kyllä. Kyllä minä olet tuolta kanssa. Kyllä minä olet tuolta alta. Mutta on. Kyllä tämä. Kanta. Mistä minä olet? Ei ole. Ei ole, ei ole koko. Ei, ei, mutta me ei näy mitään. Joo. Kyllä mä osaan ajaa tuolta se tuulta. Matta ajaa. Se on siitä enää siellä tämmöinen viisi kenttä. Mitä miltä tuntuu tämä väärä? Mitä? Miltä tuntuu tämä väärä? Joo, kyllä minä kanssa katoin, että kyllä. Ota muu. Joo, minä huomenna. Mutta vaan... en minä ole paha. Ei, että minä en tietysti paha ollut. Ja kohta nukkuu. Elää minä. Pirun alla maa. Tuo vee. Joo, muuten sopii ihan tosi, että mä nukkumaan määrä. Joo. Jälkinä on näkökulma. Mulla oli akka, niin kuin oli akka, akka, ja tuota alkaa ukko meni ensin. Akka lähti päin. Joo. Joo. Nyt ei ollut koira. Eikö ollut? Mitä? Mitä mä oon juonut? Sillä semmonen latinen kiitari siinä pöydällä. Siinä oli jo myyntä. Niin siinä oli jossain pirun olkina. Olkina on. Joo, on siinä. No, no.
täytyy lyödä reviron kiinni tärkeäkin. Kyllä mä lähden kuulostaa lonkaan. Toki, onko on olevo? Joo. Joo.